Lähetystyö on toisen vahvistamista. Vahvistamista elämään ihan alkutaipaleelta loppuun saakka. Vahvistamista kaikin keinoin. Se vaatii kenties omasta hyvästä luopumista, kohtuuden etsimistä, itsekkyydestä pois kasvamista. Tekoja rauhan, ilmaston, luonnon puolesta. Elämän katsomista toisin kuin on tottunut. Istuimme ompelukoneen äärellä. Oli taas tuskastuttavan kuuma ja tuuleton iltapäivä. Tuntui, että jo pelkkä hengittäminen sai hien valumaan. Ompelustyön keskeytti yllättävä lausahdus. En koskaan mene naimisiin, koska en halua tulla lyödyksi. Myöntelin ja olin hiljaa, kunnes ystäväni jatkoi. Olen huomannut, ettei lyöminen kuulu avioliittoon. Sinua ei lyödä. Ostan ompelukoneen. Elätän itseni ompelemalla. En tarvitse miestä. Arjestamme Tansaniassa oli jäänyt jälki ystävääni, ilman suunnitelmia ja strategioita. Tuosta keskustelusta on vuosia. En tiedä, miten ystäväni voi, saiko hän ostettua ompelukoneen, onko hän mennyt naimisiin, välttyikö hän lyönneiltä. Vai menikö elämä sittenkin vahvemman ehdoilla? Suomessa arkea kuvataan harmaaksi. Eteläisen pallonpuoliskon arkea kuvataan puolestaan väreillä. Miksi ihmeessä? Tätä olen usein pohtinut. Eikö elämä täälläkin ole yhtä värien loistoa? Arki on arkea, elät sitten missä tahansa.